Nyt on aika jäädyttää Kristian Kuusalan numero 71. Hyvää päivää ihmiset, tervetuloa vlogin pariin. Tänään on iso päivä, olen matkalla Nokia-areenalle suureen seremoniaan. Ne ketkä on seurannut mua sen reilu vuoden, niin muista olin vuosi sitten Jukka Peltolan paidejärjestyksessä. Ja tänä vuonna on sitten tarkoitus mennä Kristian Kuusalan paidejärjestykseen. Iso tapparalegenda, mun ikäisten tapparakannattajien kenties suurin tapparalainen. Spesiaalia on se, että tänään mennään Ilves-klubille. No, ei mulla muuta. Jännittää tosi paljon. Vartavainen fiilis. Toivottavasti tulee hyvä matsi. Mutta nyt kohti bussia. Tosta käveli itse juhlakalu Kristian Kuusala äsken ohi, ihan niinku mä vähän jäädyin, heitin äkkiä kivet vaan silleen, enkä sen ihmeempää. No, siisti. On nättiä. Aivan nättiä. Siellä on kevään 2016 paitoja mukailevat paidat käytössä. Hyviä muistoja. Tällainen on klubin tarjonta tänään. Ylikypsää possua, lohkoperunoita ja salaattia. Hirveästi en täällä kuvaile, koska täällä on paljon muuta ihmisiä ja eivät varmastikaan halua näkyä videolla. Mutta tällainen ateria on Kirpesklubilla erittäin hyvän makuista. Minä palaan takaisin ruokailun ääreen. Oman tarinani, miten kaikki tapahtumat sekä paikkakunnat ovat olleet palasia isossa palapelissä, jotta pystyin rakentamaan itsestäni parhaan mahdollisen version ihmisenä ja pelaajana, joka teidän edessänne tänään seisoo puhumassa. Sydämellisesti tervetuloa kaikille. Edellisten vuosien finaalivastustaja Kärpät oli kaadettu tieltä jo välierävaiheessa, joka toi valtavasti lisää itseluottamusta joukkueelle. Hetki, kun mestaruus viimein ratkesi Hakametsässä, kuvaa hyvin tapparalaista kulttuuria. Periksi antamattomuus, rehellisyys, sitkeys ja työnteko tuovat lopulta parhaan mahdollisen palkinnon. Jukka Peltola, Pekka Sarava, Teemu Aalto, Markus Kankaanperä ja Jan-Mikael Järvinen, kiitos, että näytitte suunnan vaikeilla hetkillä ja valoitte pohjan menestykselle. Kaudet 2018-2020 sain kunnia toimia Tapparan kapteenina. Kuvittelin, että arki jatkuisi samalla tavalla kuin aina ennenkin, vain huomatakseni kuinka väärässä olinkaan. Kannoin huolta liikaa jokaisesta asiasta. Tappiot ja vastoinkäymiset nostivat seinän vastaan. Sillä hetkellä yksi henkilö ohjasi minua oikeaan suuntaan. Veli-Matti, Vellu Pohjonen, muistat ne monet keskustelut Hakametsän hierontahuoneessa, autoit minua laittamaan asiat tärkeysjärjestykseen. Kun nämä palaset asettuivat oikeille paikoilleen, pelasin kokonaisvaltaisinta jääkiekkoa urallani. Kiitos Vellu, ihan kaikesta. Jääkiekko otti paljon, mutta antoi niin valtavan paljon enemmän, kun olisin pienenä poikana Seinäjoella uskonut. Ja olen kiitollinen siitä, että olen saanut jatkaa valmentajana Tapparan junioreissa innokkaiden jääkiekkoilijoiden kanssa. Heikki Penttilä ja Mika Aro sekä muu Tapparan organisaatio ja tukijat. Kiitos, että olette mahdollistaneet sen, että Tappara pystyy vuodesta toiseen taistelemaan mestaruudesta. Äiti, isä, sisko ja sukulaiset. Kiitos, miten olette kasvattaneet minut, tukeneet, kannustaneet ja antaneet palautetta, kun on ollut sen aika. Olette rakkaita. Maximilian, olet ollut hyvin pienestä asti hyvin määrätietoinen. 1-vuotiaana Oulussa heräsit aina 6:00, hait mailan ja halusit pelata. Sinusta on nopeasti kasvanut hieno nuori mies ja meidän yhteistyömme on ollut aina helppoa. Kiitos, että annoit mahdollisuuden myös valmentajana.
Isabella, ennen sinua en tiennyt paljonko temperamenttia yhdellä ihmisellä voi olla. Olet antanut välillä haastetta enemmän kuin pari liigajoukkuetta yhteensä. Sinua ei kiekko kauheasti kiinnostanut, mutta kerran ennen paikallispeliä totesit, että voisitteko edes yrittää voittaa, kun ei jaksa kuunnella, kun Ilvespojat taas koulussa huutelee, jos häviät. Aleksandra, sinun kanssa olen oppinut olemaan enemmän läsnä ja olet tehnyt siirtymisen Kaukalasta kotielämään hyvin helpoksi. Vaimoni Salla, olet ollut minun tukenani aina, välillä käskenyt katsoa peiliinkin, kun se on ollut tarpeen. Näitä aina mahdollisuuden, kun minä vielä mietin uskaltaako johonkin lähteä mukaan. Sinulla on ollut loputon energia panostaa meidän perheeseemme, etkä koskaan luovuta. Sen teinimmekin ovat jo huomanneet. Kannattajat, Fanclub ja Siri Oranssit. Kiitos kannustuksesta sekä heikoimpina jaksoina että voitokkaimmilla hetkillä, niin kotona kuin vieraissa. Ilman teitä ei olisi meitä. Lopuksi haluan kiittää teitä kaikkia täällä tänään ja urani varrella, että teitte minusta tapparalaisen. Kiitos! Hyvä yleisö, nyt on aika jäädyttää Kristian Kuusalan numero 71. Krisse, mielettömän suuret lämpimät onnittelut. Tietysti kun on mielestä Keskishyökkääjä 20, Oiva Keskinen. Ja vasen laitahyökkääjä 51, Emil Sylvefors.
tästä jään pinnalta kun katsoo, niin niin tästä näkee kuinka helvetin nopea laji toi on. Toi on ihan eri laji tästä näin. Siinä on kyllä jää suht lähellä. Tulee sieltä. Miten sitten kun katsoo, miten vaikka semmoiset on jo täys 3,5 tonnia rotapainoa. Siellä diesel on katsonut. Toinen erä alkaa maaleja vihdoin tulee ja nyt toisen erän safkana Nakke ja Jano juomaa ja ertaako viidettä. Nyt sä oot sitten siellä katolla. Meillä oli täällä Janne ja Timi oli tuossa aikaisemmin puhetta siitä, mikä se on. Tarinat on kerrottu jo tuolla, mutta ehkä tässä ennen kuin lähtee peliä katsoa, niin sen verran pitää kuitenkin perinteinen kysymys, miltä nyt tuntuu. Oletko sä pystynyt nauttimaan yhtään tästä? Yllättävän hyvin itse asiassa, että moni viesti, mikä tänään on tullut aamulla ja tuossa päivän mittaan, että muistan nauttia. Ja ajattelin aluksi, että en pysty, että jännittää niin paljon, mutta oikeastaan se meni aika lailla pois. Tämä meni kivasti, että pystyn nauttimaan. Ja on ollut hieno ilta tähän asti, joka jatkuu ja on todella otettu ylpeä. Ja siitä, että musta puhutaan noiden nimien ja numeroiden kanssa, mitä siellä katossa on. Ei vetänyt. Minkälainen matsi oli sun Ristikon kanssa? No aika peruspeliähän se oli, pelattiin ihan hyvin. Tässä on muutama paikka, mutta ei mitään kummempaa. Ihan hyvä solidi peli, eilen tiukka harmittava tappio, niin se ei ole ihan helppo sen jälkeen lähteä aina uuteen peliin heti, mutta ihan tultiin siinä. Miten muuten tuosta teknisestä pelistä tosiaan varmaan oli vähän toipumista, sitten tänään pitkät hienot seremoniat tuossa, niin minkälainen se startti oikeesti oli? Peli kanssa tuli tosi lujaa sen alle. No joo, samahan ne tietenkin on molemmille, mutta eihän se tietenkään helppoin peli on lähteä, mutta hieno tilaisuus ja ihan mahtava juttu Krisselle, niin ei siinä peliä vaan. Niin säkin Krissen kanssa pelata silloin aikanaan tämän menestysputken siellä alkutaipaleella, minkälainen joukkuekaveri Kristian Kuusala oli? No siinä vähän niin kuin kaikki puhui, niin siinä sitä tuli paljon, että viimeisen päälle huipputyyppi ja joukkueena ja aina semmoinen pelillinen liideri oli, ja niin kuin siinä puhuttiin, niin yksi ehkä, ellei isoin tekijä tähän hyvän putken, tähän hyvän putken, missä on lähtenyt, niin sillä ihan valtava. Kyllä, hieno mies ja tänään juhlistetaan Krissen Kuuselaa, mutta toki juhlitaan tänään myös vähän nollapeliä ja voittoa. Onnea Metsä tästä. Kiitos. Nonni, peli on ohitte, 2-0 voittoja, seremoniat ja 3 pistettä plakkarissa. Hieno ottelu, hieno tapahtuma. Klubilla oli hieno, pääsin tapaamaan Kristian Kuusalan ihan itse. Nappasin nimmarit, kuvat talta ja vainoin pari sanaa ja kerroin miten paljon hänen perintö Tapparalle ja meille faneille merkitsee. Joni Tullakin siinä kävi, nappasin sitä nimmarikortin mukaan ja yhteiskuvan myös siitä. Vähän haikea olla. Tätä odotettiin tosi pitkään, se on nyt siinä. Mun aikakauden suurin Tappara on Nokia-areenan katossa. Se on haikea fiilis. Kello on noin 7:45 vähän reilu. Seuraavaksi pitäisi miettiä ihan kotiin lähtöä tai sitten jatkoille jompikumpi.
Vatanen milloin sponssi. Alright, joo, tähän loppuu vielä, vitsi mä vihaan aurinko. Alright, eli tähän loppuu vielä tällainen pieni loppupuhe. Tossa vlogia tehdä tuolla päivänä, niin ei ollut oikein mitään järkevää mahdollista tehdä semmoista hienoa lopetusta, koska tosiaan lähdin siitä juhlimaan ottelun jälkeen ja ei ollut siellä sen oikein kuvattavaa tai ihmisiä, ketkä luultavasti olisi halunnut tulla kuvatuksi, joten tehdään nyt tälleen myöhään tällainen pieni tiivistys illasta. Ja muutenkin toi vlogi, kun mä nyt tossa vähän editoin, niin mä kattelin vähän, että mun siirtymät tässä vlogissa tapahtumasta toiseen oli vähän mitä oli, mutta se oli tosi hankala meistä kuvata toi Kirvesklubi tavallaan. Mä en tiedä kuinka paljon siellä edes niin kuin suoranaisesti saa kuvata, tai ja sekin, että miten paljon ihmistä haluaa näkyä, mutta Tappara, tämä on teille ilmasta mainosta. Niin, ilta itsessään tällainen lopputiivistys, niin tosiaan oli hienoa todistaa se itse painejärjestys ja sitten erätavalla vielä tavata ja pääsin oikein kunnolla juttelemaan Kuusalan kanssa. Se oli tosi hienoa ja tosiaan kuten näytin, niin Nimmarikin tarttu mukaan. Tuulolan tapasin, senkin näytin. Kaiken kaikkiaan niin kaikki toi tapahtumat tosi hieno ilta. Peli itsessään, mutta voitto siitäkin pelistä tuli, joten en valita laisinkaan. Tunnelmakin pelissä oli Sinioranssian ansiosta aivan erinomainen. Tää oli mulle iso juttu. Kuusela oli niin kuin silloin kun mä aloin seuraamaan lätkää, kun mä olin joku semmonen vähän vajaa 10-vuotias, niin Kuusela oli se joukkueen ykköstähti ja mä pienenä aina ihmettelin, mitä ne numerot, kun siellä on Numminen, Marjamäki, Susi. Mä aina ihmettelin, että mitä noin numerot on ja miten tonne pääsee. Sitten kun mä sain tietää, mitä ne on, niin mä olin ihan varma, että joku päivä Kuusela on siellä. Suurin Tappara, olisiko se tietyllä tapaa ykkösidoli, niin hän sai sen suurimman mahdollisen kunnianosoituksen ja hän todellakin on sen ansainnut, joten oli hieno tapahtuma. Mutta eikä tässä mulla muuta. Loppuun vaan kiitokset yleisölle, Tapparalle, Kirvesklubiseuralle, Sinioransseille, mutta ennen kaikkea itse Kristian Kuuselalle. Me ollaan tällä hetkellä lähestymässä ihan hyvää tahtia 1000 tilaajaa ja se olisi mulle tosi siisti juttu. Ja jos haluat liittyä parempien ihmisten kerhoon, niin se tapahtuu tosiaan tuosta tilausnappia painavalla. Ei tämmöstä painostusta lainkaan siis. Mutta hei, se oli se nyt, täällä me nähdään seuraavassa videossa. Kiitos ja hei!